Se on Otto Virtasella Suomen paita taas päällä ja peli kulkee. Miten tyytyväinen olet omaan suoritukseen? No todella tyytyväinen olen, että voitto nyt tuli ja hyvällä pelillä. Ja tänään päästään vielä ratkaisemaan tämä Kanada-matsi, ratkaisemaan nelinpeliin ja sitä odotan innolla, että mitä se tuo meille. Niin mä kuulin just, että sut vaihdetaan nelinpeliin pelaamaan. Miltä se tuntuu? No todella hyvältä. Näkee Jarkon luota muuhun ja se sitten tuo mulle vaan lisää itsevarmuutta. Riittääkö energiaa? Todellakin. No miltä tuntuu, kun täällä pelataan Malagassa, yleisössä on 5000 suomalaista, soitetaan Darudea, soitetaan cha-cha-chata, peli kulkee ja Davis Cupin voittoputki sun osalta jatkuu? No en ole ehkä tämän parempaa fiilistä koskaan kokenut, että näin moni suomalainen tullut ulkomaille katsoa tennistä. Tennis on hienolla mallilla nyt Suomessa ja toivottavasti me saadaan pidettyä tää seuraavat monta kymmentä vuotta ja tästä tulee tämmönen tradition meille. Minkälaista neluria ootat? Anteeksi? Minkälaista nelinpeliä ootat? No varmasti tiukkaa ainakin, mutta sit saadaan, katsotaan, se jää selväksi. Kiitos, Jimmy. Kiitos.